2010, kun mä muutin tänne. Mulla oli vielä, mä olin ammattikoulun päässyt, tai siis lopettanut jo. Oli ammattikoulun päästötodistus hallussa, elektroniikka-asentaja. Ja sitten mulla oli vielä lukio. Mä olin ylioppilaskirjoitukset just päättänyt. Ja mulla jäi sitten matikka, että mä joudun sen uusimaan. Eli sitä paperia ei ollut vielä, mutta enpä ole sillä paperilla mitään tehnytkään. Ja nytkin kun on vappu, niin ei ole hattu päässä. Että hyvää vappua. Ja niin, silloin kun me muutittiin tänne, siis mähän muutin henkilön kanssa, kuka on täältä kotoisin, että mulla ei ollut sitä ongelmaa, että mun täytyy kaikki asiat osata yksin tehdä. Ja me muutettiin kaupunkiin nimeltä Soria. Se on todella pieni paikka. Sellainen, olisiko Hyvinkään kokoinen, onko se pienempikin. Ja siellä sitten meillä oli asunto katsottu ja kaikki. Ja silloin vielä vuokratkin oli ihan kivan alhaiset, ei ollut kauhean kallis vuokra, että sitä pystyi maksamaan. Ja sitten me mentiin toisena päivänä sitten tietenkin rekisteröitymään. Mun piti saada se NIE-numero. Sen mä sain tosi nopeasti ja mä olin kuulemma ensimmäinen suomalainen, kuka sai sen, tai kuka haki NIE-numeroa Sorian jostakin, en mä muista mikä paikka se oli, joku ulkomaalaisvirasto, en mä tiedä mikä se oli. No me saatiin se. Ja sitten lähdettiin työvoimatoimistoon kysymään töitä ja laitettiin nimemme sinne ylös ja sitten ne kysyi mun opintoja. Sitten mä näytin mun ammattikoulutodistusta ja mä sanoin, että mä oon elektroniikka-asentaja. Ja ne katsoo mua silleen pitkään, että joo, että tää pitää kääntää espanjaksi, että ei tää käy. Mä sanoin, että mitenkä niin ei käy, että mä oon Euroopasta, eiks nää käy? Kun mitä mä oon ymmärtänyt, että Suomessa, jos mä menen Espanjasta elektroniikkapapereilla, niin mä pääsen elektroniikka-alalle töihin, että ei kukaan niinku, juu ei, et pääse. Että nää pitää käännättää. Sitten mä olin, jaha, selvä. Ensimmäinen kompastuskivi. Kyllä mä ymmärrän, että joku lääkäri tai joku tollanen, niin että sä pääsen lääkäriksi. Joku elektroniikka-asentaja. No, sitten matka jatkuu. Sitten mä kysyin, että mulla on tää niinku paperi, että mä oon tehnyt töitä opiskeluaikana. Mä siivosin kouluja ja toimistoja ja tälleen. Että työttömyyskorvausta tai jotain. Juu, et sä saa. Ai en vai? No et. Koska sun pitää tehdä ainakin päivätöitä Espanjassa. Mä ajattelin, mistä mä saan päivän töitä Espanjassa, jos te sanotte, että mulla ei ole opintoja. Kuka ottaa? Sitten se nainen sanoi, joo, että mä voin laittaa tänne, että sulla on peruskoulu käyty. Mä ajattelin, jaha, että mihin mä pääsen peruskoulupapereilla töihin. Et nyt tuli vähän isompi kivi eteen. Sitten mä ajattelin, että voi ei. Tähäks tää tyssäs, että pitääkö mun mennä maitojunalla kotiin. Ja sitten mä ajattelin, että en perhana mene. Mä oon sen verran jästipää. Olisin mä saanut Suomessa heti töitä. Olisin heti päässyt töihin Suomessa. Ja myös tää mun kanssa muuttanut henkilö olisi päässyt heti töihin. No sitten mä ajateltiin miettiä, että mitäs me sitten tehdään. Ja sitten mä keksin sellaisen, että hei, että mähän voi hoitaa lapsia. Ja kun mä osasin vähän espanjaa siinä vaiheessa, kun mä olin käynyt, no tietenkin tämän henkilön kanssa puhunut espanjaa. Ja käynyt, sitten kävin lukiossa espanjan kielen yhden kurssin. Ja silleen, että se oli ja sitten paljon mä kattelin Serranon perhettä. Se on ihan hyvä opintomuoto. Sieltä mä oppiin niitä kirrosainejakin aika paljon. Se on ihan hauskaa. Ja sitten me laitettiin
äitettiin nettiin ilmoitus, että mä hoidan lapsia. No sitten vähän ajan päästä mä sain puhelinsoiton, että pääsis hoitaa yksin lapsia yhteen perheeseen. No mä olin jee, että sinne sitten. Ja mä kävin siis se lapsenhoito oli tällaista. Vein vaan ne lapset kouluun aamulla. Ne aloitti 9. Mä kävelin niiden kanssa kouluun, menin takaisin, siivosin sen koko huushollin. Se oli sellainen 2-kerroksinen, kauheen iso. Mutta miten ihmiset voi olla niin likaisia? Hyi. No joo. Ja ne oli tällaisia vähän niinku paremman luokan ihmisiä. Että ketkä nyt vaan halus sitten. Se nainen teki kotoa töitä. Että se olisi voinut viedä ne lapset kouluun. Mutta ei mitään. Ne halusi sinne jonkun ihmisen, kuka vie ne lapset kouluun. Ja oli niillä ollut ennenkin siellä sitten joku lastenhoitaja, mutta se oli ottanut loparit. No, mä olin sitten siellä, mä menin aamuisin. Niin kuin mä sanoin, vein ne lapset kouluun, tulin takaisin, siivosin ja lähdin kotiin. Ja sitten aina perjantaisin, anteeksi. Siis joka perjantai ne vanhemmat lähti ulos, siis perjantai-iltana. Ja sitten mä jäin niiden lasten kanssa sinne keskenään. Ja sitten no meillä oli ihan kivaa, niillä oli uima-allas ja kauhean iso piha ja tälleen. Mut sitten ne vanhemmat tuli kotiin joskus 2-3 aikaan yöllä. Sitten meidän oli vielä kipittää siitä yksin kotiin siihen aikaan. No joo. Eikä sit kauheasti rahaa saanut, mutta kun se meni verottomana, kun silloin ei ollut vielä niinku siis mikä tää on, että niitä ei tarvinnut tehdä mulle mitään työpapereita. Että mä pystyin tekemään mä sain sen sitten verottomana käteen sen rahan. Ja sit me mietin, että ei hemmetti, että ei me täällä pystytä asumaan. Että nyt me mietin, että mitä me nyt sitten tehdään. Ja sitten me muutettiin tämän mun kaverin, asuttiin hänen vanhemmilla ja sitten isovanhemmilla. Yleensäkin isovanhemmilla, kun heitä on täällä maalla sellainen iso talo. Asuttiin sitten heidän kanssa ja oli ihan kivaa. Sitten tietenkin samalla etsittiin töitä ja mä oon ruskettunut oudosti. Niin. Ja sitten se elämä oli sellaista, etsittiin töitä ja sitten mä aloin opiskelemaan niinku apuhoitajaksi. Mä sain sen, että mä sain opiskeltua apuhoitajaksi. Mutta ei silläkään oikein sitten tullut töitä silloin. Ja sitten 2012 niin me lähdettiin Suomeen vähäksi aikaa. Mä sain töitä sitten, mutta tää mun siis nykyinen mies ei saanut mistään. Hän joutui rasismin uhriksi ja oikeesti. Ei leikisti, vaan oikeesti. Mä kuulin ihan omin korvin, kun hänelle sanottiin asioita, mitkä nyt ei ollut mitään kauniisti sanottuja silleen, että hän puhuu suomea. On aksentti tietenkin, mutta se on hienoa, että on oma aksentti, ettei puhu. Siis kun mä puhun espanjaa, niin mua on luultu espanjalaiseksi ihan kokonaan. Mä aina melkein suutun siitä, mutta ei, että mä oon syntynyt Suomessa. Ja sitten kun mulla on työkaveri, joka on suomalainen, ja silloin on se ihana suomen kielen aksentti, kun se puhuu espanjaa, mä oon kateellinen, silloin mäkin haluan. No joo, meni vähän jutu ohi. Mutta sitten me tultiin samana vuonna takaisin 2012. Muutettiin tonne Baskiaan. Vittoria, sen paikan nimi. Ei Victoria, vaan Vittoria. Ja sitten, no mun mies sai siellä töitä. Ja mä melkein sain töitä, mutta se meni vähän oudosti. Mä en tiedä mikä juttu siihen tuli. Mulle luvattiin työpaikka, mutta sitten se meni jonnekin espanjalaiselle pojalle se työpaikka. Se oli yhdessä kaupassa. Sitten kun me asuttiin sellaisessa ei se asuntola, siis siinä oli hotelli
tai sellainen apartamentos tyylinen. Ja sitten oli ihan sellaisia niinku asuntoja, sellaisia yksihuoneisia. Me vuokrattiin siitä sellainen. Ja sitten siinä oli sellainen omistaja, sen paikan omistaja, kuka sitten jutteli meille kauheasti ja olisi halunnut auttaa. Ja sitten mä menin kerran, oikeasti mä itkin sille miehelle, että mä haluan töitä, että mä tarvin töitä, että muuten mä oikeasti hyppään ikkunasta. Ja sitten seuraavana päivänä se soitti mulle ja sanoi, että hei, että hän sai sulle työhaastattelun tuollaiseen kauppaan, että ne tarvitsee yhtä henkilöä, että sä pääset sinne töihin. Sitten mä olin ihan, joo oikeesti, jee. Ja sitten mä menin sinne työhaastatteluun, joo, kyllä. Sitten seuraavana päivänä osaan tietää, että en pääse. Ne oli ottanut espanjalaisen sinne töihin. En mä sitten tiedä mistä johtui. Oliko sitten, että en mä tiedä. Kyllä mä silloin osasin espanjaa. Siis en niin hyvin kuin nyt, mutta niinku, et ei mulla ollut enää mitään ongelmia sen puhumisen kanssa. Ja sitten tuleeko takaa joku? Ei. Ja sitten, sit me asuttiin siinä vähän aikaa ja sitten sit me muutettiin pois sieltä. Me asuttiin vähän aikaa taas maalla. Ja etittiin töitä koko ajan. Ja sitten tuli sellainen, että ei, että pää hajoaa, ei pysty enää täällä elämään, että ei ole normaalia elämää. Ei tosiaankaan, kun on tottunut siihen, että on töitä ja tekee koko ajan jotain. No sitten 2015 me lähdettiin asumaan. Sitä ei ollut. Me otettiin meidän auto. Tietenkin suunniteltiin kaikki jo valmiiksi ja katsottiin, että missä nukutaan. Ja silleen. Me otettiin meidän auto. Ja lähdettiin sitten täältä Sodiasta ajamaan Luulajaan. Meillä tuli 4 tasan, kun me pysäytiin auton Luulajassa, 14 kilometriä. Mä jättiin se. Siihen meni vajaa viikko. Meillä oli kaikki kamat autossa. Meillä oli meidän koira, Laku, oli silloin, se oli vissiin 6 kuukautta vanha. Se on vieläkin hengissä ja se tykkää autoilusta. Jos sille sanoo, että mennään autoon, niin se on ihan muuttuu kauheaksi. Tykkää tosi paljon. Ja sitten, no mä sain siellä heti töitä siivousta, mutta kumminkin. Ja sitten, mutta kun Ruotsissa on se, että siellä ei ole kunnolla niinku noita asuntoja, siis niinku vuokra-asuntoja, niin me asuttiin kämpingissä. Kämpingialueella ja sellaisessa mökissä. Ja sitten se oli talvi, tietenkin se oli ihan ok, että siellä ei ollut kauheasti ihmisiä, oli hirveästi lunta ja tälleen. Ja sitten mutta sitten tuli kevät. No, mä olin koko sen ajan töissä. Ja sitten tuli kevät ja sitten olisi niinku, että niinku olisi ensinnäkin nostanut sitä vuokraa hirveästi, koska tulee niinku high season. Ja sitten sille tulee tietenkin hirveästi ihmisiä ja silleen, että ei siellä olisi voinut, enkä mä olisi enää halunnut missään mökissä asua. Ei meillä olisi pesukonetta. Että joutui kaikki pesee käsin, niinku vaatteet. Ja no sitten me mietittiin, että mitäs me nyt tehdään. Mulle ei tullut mieleenkään, että lähdetään Suomeen. Me oltais voitu mennä rajan yli Suomeen ja siitä ihan noin vaan ja piste. Ehkä elämä olisi erilaista. No, sitten me lähdettiin, että hei, että mites tällainen, että entäs Saksa? Kun siellä on niinku, kun mun mies on tietokonealalla töissä, että siellä on niinku teknologiaa ja tällaista. Niin sitten me otettiin EURES-henkilöä yhteyttä ja se sai Pavlolle heti työpaikan sieltä. Mäkin olisin saanut elektroniikka-alalta työpaikan, mutta sitten siellä oli taas kanssa asumisongelma, että me asuttiin taas sellaiset niinku samanlaista, missä me asuttiin Victoriassa silloin. Ja sitten mä ajattelin, että ei, että lähdetään takaisin Espanjaan, että ei tällaista jaksa. Ja sitten tultiin takaisin ja sitten alkoi pikkuhiljaa töitä löytyy ja tälleen, mutta
Mutta et nyt kummallakin on päivätyö ja oma asunto ja tälleen, mutta niinku, jos miettii niinku tästä pisteestä sinne pisteeseen, kun aloitti tän, niin en mä olisi koskaan uskonut, että mä nyt sanoisin tätä, että mulla on 8 tunnin työ, mä teen sitä kotoa, mulla on aivan ihanat työkaverit, palkka voisi olla vähän parempi. Mitä aina kaikki sanoo. Ja että on niinku oma asunto, ettei enää tarvitse miettiä vuokraa eikä tollasta mitään. Ja kun täällä Espanjassakin noi vuokrat on niinku ihan hillittömän kalliita, siis siihen palkkatasoon verrattuna. Ja että niinku, elämä on muutenkin kallista täällä, kun vertaa palkkatasoon. Että jos sulla on tietenkin, jos sulla on joku 3 tonnin palkka, niin eihän sulla sitten ole mitään. Mutta jos sulla on puolet siitä 3 tonnista, sitten on ihmisiä, kenellä on niinku ihan, että niillä jää joku 100 200 käteen vähemmänkin. Maksa siitä kaikki laskut ja vuokrat ja lasten harrastukset ja koulut ja ei. Ei tosiaankaan, mutta niinku, tällaista. Ja mulla olisi tarkoitus avaa vähän enemmän vielä tällaisia epäkohtia Espanjasta. Että just niinku toi tutkintotodistusten käännättäminen ja tällaiset kaikki asiat. Että kyllä mä tiedän, että on niinku niitä suomalaisia jotain lehtimyyntiyrityksiä tollasia, että niinku auttaa ihmisiä sit löytämään jonkun asunnon, niin mä oon ymmärtänyt, mutta mä kuullut niistä vähän, että ei niin hienoa. Ja mutta jos miettii Espanjaan muuttamista, niin ensinnäkin se kieli pitää olla niinku tosi hyvin hallussa. Ja sitten ja vähän se niinku, täällä pitää olla vähän sellainen mentaliteetti. Siis ei se mentaliteetti, että mañana. Ei. Mutta sellainen, että niinku, se vähän meininki on niinku just vaikka tälleen niinku, että ei se nyt. Että joskus ne on hirveän tarkkoja. Ja sitten joskus ne on taas sellaisia hällävälityyppejä, että ne on ihan se sama. Että vähän riippuu niinku näistä julkisista palveluistakin, että jos käy jossain toimistossa jotain paperihobbia hoitamassa, niin voi olla, että sulla osuu sellainen ihminen, että kuka haluaa tehdä sitä työtä. Ja sitten voi osua sellainen ihminen, että kuka keksii sulle kaikkia ihme kompastuskiviä, mitkä ei olisi totta, niin kuin mulla kävi, kun mä hain kansalaisuutta. Et mullahan on Espanjan kansalaisuus, mä sain sen viime vuonna, 5.5. kohtaa mun synttärit. Niin mutta tällaista kaikkea. Ja sitäkin voisi avata joskus vähän enemmän, että kuinka hankkia Espanjan kansalaisuus eurooppalaisena, koska sitten taas niin kuin latinoamerikkalaisilla niillä on vähän erilaiset vaatimukset, niin kuin mitä niiltä vaaditaan. Tuntuu, että se on vähän helpompi, koska niillä on niin kuin näitä jotain yhteistyösopimuksia vai mitä yhteissopimuksia, mitä ne on. Ja tällaista kaikkea. Mutta eipä mulla tällä kertaa muuta.